Vuonna 1993 perustettu ravintola Himalaja on Suomen vanhin nepalilainen ravintola. Sijaitsemme Ratakatu yhdessä aivan Helsingin keskustassa. Lounaslistallamme on 6 eri annosta päivittäin maanantaista perjantaihin kello 11-15. Kokkiemme kokemus ja taidollisuus takaavat unohtumattoman kulinaarisen kokemuksen. Valmistamme ruoan pyydettäessä mietona kohtalaisesti maustettuna tai tulisena. Ammattitaitoinen ja palveleva henkilökuntamme tekee ruokailuelämyksestänne nautinnon. Kotisivujemme kautta www.himalaja.fi voit tehdä kätevästi pöytävarauksen etukäteen ja tarkistaa aukioloaikamme. Tervetuloa!